Tervetuloa tämän videon pariin. Tämä video toimii oppaana verkostoituessasi työelämään eri sosiaalisen median kanavissa. Käymme läpi konkreettisesti, miten muutamat tunnetut sosiaalisen median kanavat toimivat, ja annamme vinkkejä siihen, millainen käyttäytyminen edistää työnhakua. Oppaan on toteuttanut ryhmä Turun ammattikorkeakoulun sosionomiopiskelijoita MES-hankkeen toimeksiantona. Keskitymme tässä oppaassa pääasiassa LinkedIn-profiilin taustatietojen luomiseen ja siihen, kuinka LinkedInissä voi käytännössä verkostoitua työelämään. Tämän jälkeen tutustumme myös Twitterin käyttöön ja lyhyesti siihen, kuinka Facebookissa voi luoda uusia yhteyksiä työpaikkoihin tuntematta kyseisistä organisaatioista ketään. Annamme myös teille verkostoitumisvinkkejä ajankohtaisiin tilaisuuksiin ja tapahtumiin, jotka edesauttavat teidän työllistymistänne. Linkit tilaisuuksiin ja tapahtumiin löydät videon alapuolelta. Ensimmäiseksi LinkedIn-profiilin taustatietojen täyttäminen. Kun olet saanut tilisi luotua, pääset omaan profiiliisi, joka edustaa sinua työmaailman verkostoissa. Tämän takia profiilista on tehtävä asiallinen ja ajankohtainen. Tietoja on hyvä päivittää aktiivisesti. Asiallisen naamakuvan lisäksi voit muokata muun muassa omat työkokemukset sekä kiinnostuksen kohteet. Aluksi voit valita 1-5 asiaa, joissa olet hyvä. Järjestelmä ehdottaa sinulle erilaisia esimerkkejä. Kun olet valmis, lisäät ne profiiliin ja painan valmis. Tämän jälkeen on hyvä kirjoittaa pieni esittely itsestäsi, jonka muut pystyvät lukemaan. Esittelyssä on hyvä keskittyä omiin positiivisiin puoliin ja kertoa työkokemukset. Kun olet tyytyväinen tekstiisi, lisäät sen profiiliin. Lisäksi voit lisätä tämänhetkisen työpaikan ja alan, mikä sinua kiinnostaa. Tämä auttaa sinua löytämään kiinnostavat työpaikat ja sinulle tulee ilmoituksia samantyylisistä työpaikkailmoituksista. Profiilissasi näkyy myös koulutuksesi ja aiemmin valitut taidot. Tärkeää on myös muistaa muokata kohta kontakti, jotta mahdolliset työnantajat saavat sinun yhteyttä. Voit lisätä puhelinnumerosi. Osoitteesi, sähköpostiosoitteesi sekä syntymäpäivän halutessasi. Lopussa näkyy sinua kiinnostavat asiat. Ne kerääntyvät samaan paikkaan, joten ne ovat helppo löytää ja voit palata katsomaan niitä milloin vain. Seuraavaksi LinkedInin käyttäminen ja verkostoituminen. Tässä on LinkedIn-sovelluksen etusivu. Täällä on uusimmat uutiset ja ilmoitukset. Alhaalta löydät My Network-kohdan, jossa on sinulle ehdotettuja ilmoituksia, henkilöitä ja yrityksiä. Post-kohdasta pystyt lisätä oman julkaisun. Julkaisut sekä julkaisuihin kommentoinnit edistävät sinua työnhaussa. Sen vierestä löydät omat ilmoitukset. Oikealta alakulmasta löydät sinulle ehdotettuja työpaikkoja. Hakukentistä on mahdollista etsiä ihmisiä, töitä, kouluja, organisaatioita sekä ryhmiä. Seuraavaksi Twitterin käyttäminen ja verkostoituminen.
Tervetuloa Twitteriin. Twitter on sosiaalisen median kanava, jossa voit keskustella erilaisista ajankohtaisista asioista tai vaikka jakaa omia kokemuksia muiden kanssa. Tässä on Twitter-sovelluksen etusivu, josta pääset näkemään, mitä sinun seuraajasi ovat julkaisseet. Julkaisuista voi esimerkiksi tykätä painaamalla sydäntä. Sitä voi jakaa painaamalla nuolia ja siitä uudelleen twiittaamalla. Ja julkaisuihin voi vastata painamalla puhekuplaa. Alhaalla vasemmalla kotipainikkeen vieressä on hakupainike. Voit hakea hashtagilla, esimerkiksi hashtag työpaikat. Tai muita sinua kiinnostavia asioita. Hakupainikkeen vieressä on ilmoitukset. Sieltä pääset katsomaan sinun omat ilmoitukset. Ilmoituspainikkeen vieressä, eli alhaalla oikealla, on sinun viestit. Sieltä sinä voit lähettää viestiä ja myös vastaanottaa. Vasemmalta ylhäältä löydät Twitter-profiilisi. Kun perustat uuden tilin, valitse siihen kansikuva ja profiilikuva. Profiilin kuvauksessa on hyvä kertoa, mistä asioista on kiinnostunut ja mitä jakaisit jatkossa. Lopuksi Facebookissa verkostoituminen ja yleisiä vinkkejä verkostoituessa sosiaalisen median alustoille. Tässä näet Facebook-sovelluksen hakukentän. Hakukenttään voit kirjoittaa yrityksen nimen tai toimialan. Hakuun voit myös lisätä täytesanoja, kuten rekry, avoimet työpaikat, uraverkosto tai kaupungin nimen, josta olet töitä etsimässä. Kirjoitetaan hakukenttään esimerkiksi sosionomien uraverkosto. Sivustolta löydät vinkkejä työllistymiseen, ajankohtaista keskustelua alasta ja työpaikkailmoituksia. Seuraavaksi voit kirjoittaa hakukenttään esimerkiksi yrityksen nimen ja sanan rekry. Haun tuloksena avautuu Mehiläinen lääkäreille ja Mehiläinen hoitajille -sivusto. Näiltä sivustoilta löydät muun muassa toimialakohtaisia avoimia työpaikkoja ja rekrytointitapahtumia. Kirjoittamalla hakukenttään avoimet työpaikat ja kaupungin nimen, löydät työpaikkailmoituksia tietyltä alueelta toimialasta riippumatta. Osallistu rohkeasti mukaan ryhmien keskusteluihin, ole aktiivinen, avoin ja avulias muita kohtaan. Tällä tavoin edistät positiivista kuvaa sinusta ja verkostoidut helpommin uusiin ihmisiin ja sitä kautta organisaatioihin. Ennen verkostoitumisen aloittamista käytä aikaa verkostoitumisen suunnitteluun ja päätä, mihin sosiaalisen median alustoille haluat liittyä. Tämän jälkeen ota seurantaan sinulle mielenkiintoisimmat ryhmät ja sivustot.
Toivotamme sinulle onnea verkostoitumiseen.